Get Ready to Be ja Storytime. Kun me oltiin Virossa, mä en pysty olla. Toivottavasti mun pikkuveli tietää tästä, että mitä tässä tapahtui. Eli mä en huomannut sitä koko naista. Eli oltiin Virossa ja oltiin sellaisessa isossa kylpylässä. Ja meidän piti lähteä uimaan. Me lähdin uimaan. Siinä on semmonen, siellä kylpylässä on semmonen jäävuori, semmonen liukumäki. Virossa tietenkin, of course. Ja sitten mun pikkuveli päätti silleen, että no mennään nyt tästä. Siinä kävikin niin hauska juttu, että pikkuveli sattui kerkeen lähteä ennen mua siitä liukumäestä. Ja minä satuin, se kerkesi lähteä ennen mua. Silleen. Ja se laski siitä ja sitten se sanoi, että joo, se odottaa mua tuolla alhaalla, missä on portaikko, mistä jatketaan eteenpäin. Ja siinä on lähellä semmonen iso keltainen liukumäki. Ja mä menen siitä. Sitä liukumäestä ja lopulta voitte arvata, kun se nainen tulee siitä. Eli mä oon laskenut, koska siitä tulee niin kauhea paine. Eli siitä tulee niin kauhea paine, että... Ja sitten kun mä menen sinne veden alle, mä ajattelin, että no, tässä tuli niin kauhea paine, että mä sukellaan. Mä sukellaan tästä näin. Ja se nainen oli just siinä mun yläpuolella. Niin voitte arvata, kun mä sukellaan sieltä alta, jalkojen alta. Niin mikä osuu siihen suoraan mun yläpuolella? Eli minä osuin naisten rinnukselle. Ja se nainen oli niin järkyttynyt, se ilme näytti siltä pikkuveljen mielestä. Ja mä en mennyt uskoa sitä. Mä ihmettelinkin, mikä kopsahti mun päähän. Niin mä ajattelin, että ei vittu. Siinä varmaan joku yli 100, no ainakin yli 10 ihmistä näki ton koko tilanteen. Ja mä häpeän sitä. Ihan oikeasti. Tyyliin varmaan se nainen miettii, että mitä helvettiä, sä kosket mun rinnukselle ja tuut tolleen mun alapuolelta niin kuin näin. Että joo. Mä toivon vaan, että se nainen miettii päässään, että se ei ole minä ainoastaan, joka teki näin. Älä please sano nainen, että sä näit sen. Koska minä en halua tietää, että näitkö sä tätä oikeasti tätä koko tilannetta, koska... Mä toivon vaan, että se nainen ei nähnyt sitä, koska tämähän ruikkii tälleen. Mutta joo. Mutta toivon vaan, että se oli joku vaan pieni vahinko. Mutta se nainen vaan näki sen koko tilanteen. Ja se kaveri oli siinä vieressä. Niin arvatkaa minkälaisen häpeän tunteen mä sain siitä, että sinä nainen olit siinä just täydellisesti ja mä osuin sun rinnukselle. Ja onneksi se oli nopeatempoinen ja en ole ikinä joutunut tällaiseen tilanteeseen, mutta mä häpeän itselleni, koska minä, nuori poika, tai no, olin mä aika nuori silloin, mutta silloin mä mietin sitä, että mitä helvettiä tapahtui siinä. Eli minä törmäsin naisen rinnukselle ja minä toivon vaan, että se nainen ei tehnyt mitään rikosilmoitusta. Jos olisi tehnyt, niin varmaan olisi joutunut vähän ongelmiin siinä, että kuskin toisen ihmisen yksityisalueisiin vahingossa. Mutta kun tämä ei ole mitenkään vittu mahdollista, että minun tuuria on kaikki tällaiset. Ja yksi hauska juttu myös on se, me oltiin uimassa Aalto Alvarissa, tiedätte Aalto Alvarin, eli jyväskyläiset tietää tämän Aalto Alvarin, ja minä menen uimaan. Mä en olisi kertonut kellekään mun kavereille tästä, mutta kerronpa nyt teille. Eli tiedätte, että kun on pakkasta, pakkasta on, niin tulee tosi helposti, niin kuin, että vaikka nenäontelot, niin kuin ne limakalvot niin kuin menee kuivaksi. Ja ja näin.
Ja minä satuin olemaan tyhmänä, että minä menen uimaan sinne altaaseen, missä se iso liukumäki ennen sitä remonttia tietenkin mentiin. Ja päätin olla remontin niin kuin silleen, että mä menen sinne nyt uimaan. Ja sitten kun mä mentiin uimaan sinne, mulla on tosi herkkä se iho, eli multa lähtee niin kuin tosi helposti silleen iho kuivumaan ja näin. Ja sit se lähti kuivumaan se mun iho sieltä nedän niin kuin ne ontalat ja tälleen. Sitten voitte lopulta arvata tätä, kuinka punaista se vesi oli. Niin kuin oikeasti. Se oli tosi punaista. Siis oikeasti. Se ei ollut mikään vitsi. Se oli punaista vettä. Ihan punaista, että se muuttui ihan punaiseksi koko vesi. Mä en tajunnut, koska multa lähti taju. Multa lähti taju, koska mä luulin, että mä pyörryn siinä. No tietenkin mä pyörryin. Sitten mut kannettiin suoraan sinne Aalto-Alvarista sinne altaasta suoraan sinne työhuoneelle ja sitten heräteltiin siinä ja koska niin. Ja sitten kun mä heräsin siitä, niin mulla vuoti ihan silleen, ihan tuli niinku vuoti ihan semmoisena putouksena mulla veri. Mulla niinku tuli veriputous niinku. Mä vaan niinku, mä silleen nauroin itselläni, ei. Siis montako ihmistä näki ton, että mut kannettiin tuolta pois ja näin. Montako ihmistä näki, monta 100 ihmistä näki, montako 10 ihmistä näki. Niin kaverit katsoi silleen, pyöröit sä just nyt. Sä pyöröit just nyt. Niinku, mitä helvettiä. Niin kun mä mietin, että miten mä pyörryn noin nopeasti niin kuin oikeasti, koska mä en ole ikinä pyörtynyt tällaisessa tilanteessa uima-altaassa. Mä en ole ikinä pyörtynyt. Niin kuin, mä en ole ikinä pyörtynyt altaaseen. Tätä oli liian vähän. Tonne. Näyttää tosi hyvältä tää mun kokonaisuus. Eli tää vihreä lähtee niinku tosi nopeasti mua kulumaankin. Mä toivon vaan, että se pikkuveli ei muistuta mua siitä uima-altaasta, mutta katsotaan. Mutta tämä video myös menee mun meidän pikkuveljen ja minun omalle YouTube-kanavalle. Se puuteri kyllä lenti tolleen. Sitä puuteria kyllä lenti ihan vitusti. En kyllä ihmettele, miksi sitä puuteria lenti. Ja nyt tulee se ihanuusosuus, eli setting sprayta. Ja mä vihaan tätä setting sprayta. Mä oon ostanut näitä 2 kappaletta, koska mulla oli niinku toinen setting spray niinku. Ottakas nyt. Oli ihan loppu. En nyt löydä sitä setting sprayta, mutta tällä pärjätään. Tää on lopputulos meikistä. Mä en näe sitä ilman, että mä menen peilin eteen ja katsoo sitä. Mutta nyt laitetaan itse ruskettavaa. Mä tiedän, että tota on kyllä isoin virhe laittaa itse ruskettavaa nyt tässä vaiheessa ja näin. No. Mä tiedän, että mun on niin kuivat ihot, että mun alkaa niinku kuivuu iho tosi nopeasti. Ja me mennään palauttamaan nämä pullot, mitä mulla löytyy kaupasta. Mä oon ihan pussillinen noita pulloja ja tölkkejä. Mä en osaa nyt äsken puhua, niin mutta voitte ihmetellä, että miksi mä en osaa puhua. Se johtuu siitä, että mä voin sanoa, että se ei ollut kyllä maailman mullistavin asia se, että sä niinku, sanonko mitä. Haluatteko te kuulla mun ehkä pahimman storytimin, koska mun on yksi pahimmista storytimeista. Eli se liittyy